Hei ja tervetuloa mediaaliseen maailmaan. Tämä on taas meidän tämmöinen bonusjakso, toinen tältä kesältä. No niinpäs onkin. Mutta kolmas nauhoitusjärjestyksessä. Tämä selittää hämmennykseni. Joo, kyllä. Juuri näin. Ja tällä kertaa meillä on tämmöinen aihe, joka ei oikeastaan sovi meidän päälinjaa, mutta josta meillä tuli semmoinen fiilis, että tästä täytyy puhua joskus. Ja se aihe on suomalainen ruoka. Joo, ja siinä se olikin sitten, ehdittiinkin käydä tässä oikeastaan koko suomalainen ruokahistoria läpi, niin vähän lyhyempi jakso kyllä kuin yleensä, mutta ihan hyvinhän tästä juttua riitti, että se on sitten seuraavaan jaksoon. Se oli vitsi. Tunnistin sen heti. Joo, hyvä. Ei kestä nyt montaa sekuntia. Joo, kyllä. Siis tämähän on kyllä toisaalta olennainen osa tätä suomalaista ruokakulttuuria, se, että sitten ihan hirveästi puhuttavaa välttämättä monien mielestä ole. Ja sitten taas toisten mielestä voi olla ihan äärimmäisen paljon. Ja mun mielestä vastaus on jossakin välissä oikeasti. Joo, useilla on ehkä siihen jotenkin semmoinen, näen siinä semmoista tiettyä nationalismia, usein on semmoista niin kuin romantiikkaa ja nostalgiaa tiettyihin semmoiseen, että pitää kuitenkin muistaa, että on meillä Suomessakin jotain, ei sitä saa vähätellä, mutta se vähän on siitä kiinni, että kehen vertaa. Ja se on vähän siitä kiinni, että miten tämän ruokakulttuurin ymmärtää, että jotta me voidaan alkaa puhumaan tästä ylipäätänsäkin, niin meidän täytyy nyt heti alkuun alkaa määritellä ne erilaiset tavat, millä suomalaisen ruoan voi nyt käsittää. Kyllä. Koska kun joku sanoo suomalainen ruoka, niin kaikille suomalaisille tulee heti jonkinnäköinen mielikuva. Mutta jotta meidän keskustelusta tulisi jollakin tavalla strukturoidumpi ja järkevämpi, niin mä luettelen seuraavassa niitä muutamia tapoja, joilla tämän käsitteen voi ymmärtää. No niin, antaa palaa. Ensinnäkin suomalainen ruoka voi on niin kuin kulttuurishistoriallinen käsite, mikä voi ajatella yltävän niin kuin keskiajalle asti. Sinne asti, että meillä on niin kuin semmoista suhteellisen varmaa kirjoitettua tietoa siitä, että mitä suomalaiset on syönyt. Joo. Tai perinnetietoa. Arkeologista tietoa. Se menee jo esihistoriaan asti. No, kyllä mä luulen, että keskiajan tapauksessa myös se arkeologinen tietokin voi joskus tapauksissa olla ihan pätevää. Suomen kohdalla erityisesti ei kirjoitettua historiaa niin paljon olekaan. Kyllä, juuri näin. Ja tämä on sitten silloin tavallaan sellaista ruokakulttuuria, joka on ollut Suomen alueen ruokakulttuuria. Joku suomalaisuus ei nyt välttämättä ole vielä ollut mikään. Joo, aika silleen häilyvät rajat tietenkin on, että missä kohtaa puhutaan ruotsalaisesta ruokakulttuurista tai venäläisestä ruokakulttuurista tai saamelaisesta ruokakulttuurista. Tai joissain tapauksissa jopa ihan vain yleisesti ottaa Itämeren ruokakulttuurista. Kyllä. Ja sitten, keskiajan ruoan jälkeen niin alkaa se varsinainen suomalaisen ruoakulttuurinen aika. 1700-luvulta eteenpäin mennään kohta siihen, että miksi. Mutta taas sitten se vaihe, missä yleensä aletaan puhumaan sellaisesta perinteisestä suomalaisesta ruoasta. Joo, tulee ne ekat tavallaan nimet pöytään, joita ehkä vieläkin joskus sillä muistellaan, tai jos ei, niin ainakin sellaiset ruoka-aineet, mitkä ehkä yhdistetään suomalaiseen keittiöön. Ihan ehdottomasti, ja taas sitten sellainen kehitysvaihe, joka sitten voidaan sanoa, että tämä muodostaa jollakin tavalla semmoisen eheämmän jatkumon, joka jatkuu sitten meidän päiviinkin asti. Joo, täytyy muistaa, että ennen 1700-lukua ei ollut oikeastaan muuta kuin suolaa, mitä tulee niin kuin mausteisiin ja tällaisiin niin kuin lisäreihin, millä ruokakulttuuria yleensä ehkä rakennetaan. Kyllä. Ja ruokakulttuuri Euroopassa kehittyy ylipäätänsäkin niin kuin 1600-luvun mittaan hyvin paljon ja 1500-luvulla. Kolonisaation myötä. Jep. Ja se sitten tuli vaikutus erinäisistä syistä johtuen myöhässä Suomeen. Samasta kuin kaikki muutkin myöhässä Suomeen tulleet asiat.
Joo, samasta osin eri asioista myöskin, mutta osittain samoista kyllä. Maantieteellinen lokaatio tietysti on se merkittävä tekijä, mutta sitten myös se, että läpi 1600-luvun meillä sodittiin ja silloin ei ollut mitään semmoista luonnollista mahdollisuutta tulla eurooppalaisia ruokatrendejä Suomeen. Tärkeä osa suomalaista kulttuuri-identiteettiä ja ruoka-identiteettiä on nälän näkeminen ja kurjuus. Kyllä. Se on jo sieltä keskiajalta asti mukana oleva kulttuurinen piirre. Määrittänyt ajatuksiamme ja tunteitamme. Mutta sitten tässä 1800-luvun erityisesti nationalismiajattelun kehittyessä ja näin poispäin, niin se vaikuttaa siihen näkemykseen, miten me ajatellaan sitten taas, ja tämä on nyt tämä kolmas tapa ymmärtää suomalaista ruokaa. Jos aikaisempi oli semmoinen keskiajalta asti yltävä kaari ja sitten on tämä moderni, joka alkaa 1700-luvulta, niin sitten se toinen tapa on ajatella, että suomalaiset perinneruuat. Eikä voidaan puhua tällaisista, esimerkiksi meillä on tässä Jaakko Kolmosen Kotomaamme ruoka-aitta, joka on koottu 80-luvun lopulla osana tällaista Kolmosen ja Martta-liittojen ja muutamien muiden tahojen toteuttamaa monivuotista projektia, jossa kerättiin kaikkien Suomen silloisten paikkakuntien tai kuntien pitäjien ja Karjalan ja Petsamon pitäjien kaikkien perinneruuat. Mutta tässä on nyt otettava huomioon se, että tämä on tehty 1900-luvun loppupuolella tämä kokoelma, tosiaan 80-luvulla, niin merkittävää osaa näistä ruuista ei syödä enää juurikaan. Edes näin muutama vuosikymmentä myöhemmin. Joo, ja sitten toisinpäin. Ja toisinpäin kyllä, koska kuten juuri tuli todettua, moderni suomalaisen ruoan historia alkoi vasta 1700-luvulta. Tosiasiassa nämä todella perinteikkäät sukupolvelta toiselle periytyvät pitäjäruuat on loppujen lopuksi ehkä jostain 1800-luvulta, mutta merkittävä osa niistä on ihan vaan 1900-luvulta, sotien väliseltä ajalta ja näin. Ne on paljon nuorempia kuin mitä ihmiset osaa ajatella. Joo. Onko suuria harppauksia tehty sitten kirjan julkaisun jälkeen suomalaisessa ruokakulttuurissa myös? Onko uusia perinneruokia syntynyt kautta syntymässä? Ja tämä on sitten se 4. tapa, millä me voidaan suomalainen ruoka ymmärtää. Eli suomalainen ruoka on sitten monille ihmisille kysyttäessä ja varmastikin useimmille sitä arkiruokaa. Että mitä minä syön joka päivä. Ja koska merkittävä osa ei enää syö välttämättä merkittävä osa näistä meidän pitäjäruuista. Osaa syödään kyllä edelleenkin, paljonkin, mutta merkittävä osa ei. Niin ne on korvautuneet sitten jollakin muulla. Joo. Ja se on sitten se tapa, millä me käsitetään sitten se suomalainen ruokakulttuuri myös, eli nykyhetki. Ja siihen yhdistyy sitten väistämättä myöskin 2 sellaista alahaaraa. Että tämän arkiruoan lisäksi on sitten myös ravintolaruoka ja sitten fuusio. Joo, ja kun tämä kirja tullut 80-luvulla, niin se on tullut just semmoiseen aikaan, että Suomeen on niin kuin alkanut putoilemaan semmoisia tavallaan asioita, jotka muutti sitä landscapea niin kuin ikuisesti, että alkoi tulee kaikkia semmoisia hurjia juttuja, niin kuin jotain avokaadoja ja paprikoita ja just jotain niin kuin etnisiä ravintoloita ensimmäistä kertaa, amerikkalaisia ketjuravintoloita ensimmäisiä kertoja. Pizza oli ollut jo 70-luvulta käsittääkseni. Okei, esiintyykö pizza myös tässä kirjassa pizza ei esiinny perinneruokana, vaan tässä on hyvin tällainen, mä en kehtaa sanoa Jaakko Kolmosta nationalistiksi, mutta tässä on tämmöinen, mun mielestä hän liikuttavasti tämän kyllä perustelee, että kenenkään ei pidä niin kuin ylen katsoa näitä ruokia siksi, koska nämä on ruokia, joiden varaan meidän hyvinvointiyhteiskunta on rakennettu. Että nämä on mummojen ruokia ja me ollaan kaikki niitä joskus syöty. Joo, yksi sellainen huomio, mitä mä jo tuossa aikaisemminkin meinasin sanoa, kun puhuttiin 1800-luvusta, että sieltä alkaa myös suomalaisen laitoskeittiön historia. Ja mun mielestä laitoskeittiö on myös semmoinen yksi osa suomalaista ruokakulttuuria, mitä ihmiset ei ajattele, koska sitä pidetään jotenkin näkymättömänä tai itsestäänselvyytenä tai jotain, mutta suuressa osassa maitahan ei tuollaisen tason laitoskeittiötoimintaa harrasteta. Joo. Ja
Kaikki tämä on vaan tuodakseen esille se, että me vältytään kumpikin siltä, että kukaan teistä ajattelee, no eihän suomalaisesta ruoasta voi puhua, ja meidän vastaus on, että ei niin. Ei siitä voikaan puhua semmoisena yhtenäisenä entiteettinä, vaan tuodaan tällä tavalla nyt esille, että kun me väistämättä nyt aletaan tässä keskustella tästä vähän enemmänkin, niin nämä käsitteet sekoittuu ja myllertyy ja niitä tullaan pyörittelemään monelta eri kantilta. Joo, pitää vähän niin kuin silleen pick your poison, ottaa sieltä niin kuin poimia helmet tavallaan joukosta, että kun puhutaan niin kuin siitä, että on kuitenkin 1000 vuotta historiaa, mistä voi keskustella, niin kaikkea ei luonnollisesti voi kattaa ja kuten käytiin läpi, niin on tämmöisiä käsitekysymyksiä, joista voi silleen jäädä jauhamaan pitkäksikin aikaa, että mikä lasketaan mukaan ja mikä ei, mutta ehkä se ei ole niin kuin hedelmällistä, vaan tavallaan kun keskustellaan näistä aiheista yleisesti, niin ehkä tulee niin kuin parempi kuva siitä, että miten monitahoista se voi ollakaan. Ja pitäisikö meidän sitten aloittaa ajallisesti ihan sieltä keskiajalta asti ja huitasta se tavallaan aika silleen nopeasti sivuun? Ja mikä jottei. Tosiaan mainitsin jo suolan. 1000-luvulla tuli suola, keksittiin Suomessakin ja Kyllä. Sitten pystyttiin tekemään kaikkia hurjia asioita, niin kuin vaikka säilömään kalaa. Joo, me ei syödä nykyään keskiaikaisia ruokia kovinkaan paljon. Koska syy on hyvin yksinkertainen. Se on se, että keskiaikaiset ruuat maistuisi meidän mielestä todennäköisesti tosi pahoilta. Niin, no tämä on just tämmöinen kysymys, yksi hyvä sellainen on mielestäni, että missä kohtaa ruoka muuttuu eri ruuaksi. Että jos syödään jotain autenttista suomalaista velliä, niin onko se sitten epäautenttista heti, jos mä laitan siihen mustapippuria? Tai suolaa. Niin, tai suolaa. Niin, että pitääkö se niinku syödä oikeasti sillä kaarnanpalalla? Niin, ja just niin kuin puuro ja vellihän on tällaisia vanhoja ruokia, jotka vaan vuodesta toiseen elää. Vieläkö velliä syödään? Kyllä vaan. Mä luulen, että lapsille velliä syötetään. Mikä jotta. Mutta puuroa nyt ainakin. Minäkin syön puuroa aika usein. Joo, mutta niilläkään on, tai silleen aika harvoin tulee enää tehtyä niin kuin että pelkästään jotain silleen ohran jyvää. Kyllä juuri näin. Tämähän on se, että se ei ole mitään laadidaa, tai päinvastoin se on laadidaa, 4 viljan jotakin sellaista niin kuin pähkinää, taateli. Laitan tämän nyt kulhoon ja sitten tässä minulla tätä soijamaitoa ja sitten minä laitan tänne hedelmiä ja pähkinöitä ja näin, ja sitten annan sen tekeytyä jääkaapissa yön yli, ja sitten se on maukas tuore puuro seuraavana päivänä. Vaan kyllä se tarkoittaa se puuro tässä tapauksessa sitä, että tässä on jotain vitu jyviä, keitetään niitä, ja toivottavasti et saa vatsan väänteitä. No ei nyt sentään ihan näin, mutta joo. Kyllä siinä on semmoista karkeutta ollut. Ja sitten se merkittävä osa, mikä vaikuttaa tietysti se, että koska keskiajalla kaikki piti säilöä eri tavalla, kun eipä nyt vaan sattunut olemaan mitään kylmiöitä. Niin, talvella oli helppo säilöä. Niin, sitten kaikki savustettiin tai laitettiin etikkaan tai hapatettiin. Fermentoitiin, suolattiin väkevästi, kuivattiin. Ylipäätänsä kaikki ruoka oli hyvin väkevän makuista, koska se oli hapatettu, se oli hapanta tai se oli suolasta tai se oli jotain. Ja sitten jos jokin oli makeaa, niin se oli ehkä hunajaa. Joo. Ja näin, eli erittäin makeaa. Eli toisin sanoen nämä kaikki sellaisia makumaailmoja, jotka kyllä on olemassa, mutta ei ne ole sellaisia arkisen ruoan makumaailmoja meillä. Joo, ilmeisesti just hapankalat on vissiin se syy, minkä takia suomalaiset on hengissä pysynyt, mikä on sinällään hauskaa, että surströmmingiä ei pidetä
perinneruokana Suomessa, vaan sitä pidetään eteläruotsalaisena identiteettinä. Mutta näiden historiahan tässä juuri yhdistyykin erittäin vahvasti ja sitä, mitä on syöty tuolla joen toisella puolella, niin eiköhän sitä sitten täälläkin. Joo, katolinen kirkko on sitten tietysti vaikuttanut myöskin, eli kalaa on myöskin syöty osittain siksi, että kirkko on sanonut, että te ette sitten syö näinä päivinä lihaa. Ja sitten suomalaiset ovat, että ahaa, no sitten varmaan kuollaan. Niin. No, me ei saada tarpeeksi rasvoja. Rannalla on helppo elää. Mutta onneksi on ollut tosiaan järviä ja meriä. Kyllä. Joo, muikut on ollut kans, vissiin niin kuin, semipitkään jo myös niin lautasella, että se on ehkä yksi semmoinen, mikä niin on vieläkin ns. Herkku. Joo, tässä on taas jälleen tuotava myöskin esiin se, että missä menee elintarvikkeen ja ruoan raja. Tästä me vähän niin kuin jo riideltiin, kun me puhuttiin tästä tämän jakson perustamisesta. Ja mä sanoisin, että se raja menee siinä, että elintarvikkeesta tulee ruoka siinä vaiheessa, kun se valmistetaan jotenkin. Mutta jos sä otat vaan elintarvikkeen ja sitten sä heität sen suuhun, niin se ei ole ruoka vielä. Joo, ymmärrän. Sitä ei voi laskea ruokakulttuurin osaksi samalla tavalla. Sitä voi sanoa, että se on sen peruskiviä, mutta ei niin kuin. No, tämä implikoi mun mielestä surullisia asioita suomalaisesta kulttuurista, sen rikkaudesta ja älykkyydestä, koska kun mä ajattelen suomalaista ruokakulttuuria, niin mä ajattelen niitä elintarvikkeita, joita täältä saa luonnosta, ja harvemmin niistä tehdyissä ruuissa on mitään semmoisia niin kuin yberklassikoita tai uniikkeja juttuja, koska niitä elintarvikkeita on ollut niin vähän. Että tavallaan, että kun sulla on se muikku, mutta et sä pysty sillä muikulla mitään muut tekemään kuin paistaa se. Mutta se riittää, kun sä oot paistanut sen. Sitten se on ruoka. Okei, mutta lasketaanko se sitten tavallaan. Jos sä olisit heittänyt sen raakana suuhun, niin ei olisi. Mutta onko se sitten niinku ruokakulttuuria, koska sitten tavallaan jos se kulttuuri on se, niinku se paistaminen, niin voihan se keittää. Se on surullisin vitun kulttuuri, mistä mä oon ikinä kuullut, jos sillä ei keksi mitään muuta tekemistä. Silleen, että jos on niinku, tavallaan, niinku, että joo, mä niinku ymmärrän kyllä jo, että mikä on niinku annoksen ja ainesosan niinku ero, ja että siinä on se human action, mikä sitten tavallaan tekee siitä niinku ruokaa. Mutta jos mä romantisoin vaikka suomalaisia marjoja tai sieniä, niin mä romantisoin niitä siinä luonnontilassa. Mä en pidä tavallaan sitä tavallaan sienikermakastiketta niin kuin ihmeellisenä keksintönä verrattuna siihen niin kuin sienen itsessään. Niin, mutta tässä on se taas just näin, että se kulttuurihan on inhimillinen ilmiö. Siihen vaaditaan jonkinnäköinen sosiaalinen yhteisö. Niitä on tämän takia myöskin eläimillä on kulttuureja. Mutta niin se periaatteessa sen takia niin sellainen raaka-ainesosa ei riitä tavallaan kulttuuriin sellaiseksi, niin kun, vaan siihen vaaditaan joku, että siinä pitää tehdä jotain. Tavallaan se, mitä sä tuossa sanot, on se, että suomalainen ruoka pilaa sen, mitä on tuolla luonnossa. Niin mä mietin tavallaan, että okei, että kyllä puolukkahillo on vaikka hieno. Että mun mielestä puolukkahillo on parempaa kuin vaan puolukka ja sitä voi käyttää monipuolisemmin ja tällä. Mutta se on vaan säilyttyä puolukkaa. Se on siis lähestulkoon mun silmissä yhtä paljon pelkästään ainesosa kuin ne puolukat raakana, koska se on vaan säilyttyä puolukkaa. Jep, mutta jonkun on täytynyt se tehdä. Joo, ymmärrän. Ei saa halveksua niitä mummoja. Mutta mun mielestä se puolukkojen kerääminen ja löytäminen ja käyttäminen tavallaan niin kuin. Se on iso työ. Niin se on mun mielestä tavallaan hienompaa kuin se, että ollaan sillä niin kuin mietitty, että säilyminen pitää tehdä. No joo, säilyminenhän on tehty sitä varten, että pysytään hengissä. Niin, nimenomaan. Ja semmoinen tavallaan, se on ehkä tässä, koska me puhutaan, tämä on kulttuuripodcasti, niin usein kulttuuri tavallaan syntyy tarpeesta toteuttaa jotain tai kommunikoida jotain, mutta nyt me puhutaan kulttuurista, jonka tarkoitus on pitää meidät hengissä. Niin, eli toisin sanoen sä sanoit tässä just, että periaatteessa kulttuuri on turhaa tauhkaa semmoisen elämän peruskivien päällä, koska
mä olin itse just lisäämässä sitä, että periaatteessa se, mikä me mielletään sitten niin kuin laajemmin suomalaiseksi ruokakulttuuriksi, syntyy siinä vaiheessa, kun ei enää tarvitse pysyä vaan hengissä. Niin, mä tavallaan ehkä sitä, mitä mä tavallaan haen takaa, on se, että niin kauan kun ne ruuat itsessään on niin kuin puhtaan pragmaattisia, niin sitten ne on niin kuin tavallaan vaan se ainesosa niin muutettu mahdollisimman käytännölliseen muotoon silleen, ja siinä on ehkä vähemmän sit tavallaan ajatuksena edes tuottaa mitään mielihyvän kokemuksia tai just niin kuin, tehdä jotain kiinnostavaa. Ja se selittyy sitten siinä, että kuinka epäkiinnostavaa niitä on syödä. Mä lisään vielä yhden ihan nopea tällaisen niin kuin viilausjutun, koska mä aistin, että tässä meidän keskustelussa on myös semmoinen aukko, johon joku voi heti olla silleen, no mutta kun. Niin kyllä mä olen kuitenkin sitä mieltä, että joidenkin tiettyjen ainesosien käyttö muodostaa osan sitä kulttuuria. Joo. Jolloin siinä mielessä ne ainesosat voi puhtaana olla osa sitä. Mun mielestä kuitenkin se, että sä syöt vaan jotakin sellaisenaan, niin ei vielä riitä. Niin. No mä mietin just tavallaan tätä, että onko sun mielestä niin kuin sienikastikkeet osa suomalaista ruokakulttuuria? Joo, siinä mielessä, että niitä on tehty ja niitä syödään. Mutta sieni on mun mielestä erinomainen esimerkki siitä, että se ei ollut suomalaista ruokakulttuuria aikaisemmin. Että se käsitettiin venäläisenä ja itään. Ja nimenomaan itäsuomalaisena. Jep. Mutta tämänkin ulkopuolella mä toisin vielä myös semmoisen huomioon, että suomalainen sienikastikehan ei eroa formaalisesti yhtään mitenkään jostain silleen niin kuin keski-itä-eurooppalaisesta sienikastikkeesta. Ei eroakaan. Ja tässä on suurin osa suomalaisista ruuista ei erotu millään tavalla muista ruuista. Niin, ja tässä on niin kuin ehkä se, että tavallaan kun käsitellään tätä kulttuurikäsitettä, niin mun mielestä niin kuin tavallaan pitää myös tiedostaa, että sillä on niin kuin ero, että milloin joku ruoka on tavallaan niin kuin osa semmoista niin kuin kulttuuri-identiteettiä semmoisella tapaa, että se on niin kuin tavallaan brändäystä. Totta kai, ja siis se on väistämättä brändäystä jollakin tavalla. Siis kyllähän me puhutaan vaikka, että suomalainen korvapuusti, ja sitten menee Ruotsiin ja se on samanlainen puusti. Ei sillä ole mitään eroa. Niin, ja se on mun mielestä tavallaan haaste tälle koko keskustelulle, että mä oikein sitten tiedän niin kuin justiin, että kai se sitten vaan on se, että mieltääkö suomalaiset itse sen. No kyllä, niin. Mun mielestä se on väistämättä se, millä tavalla meidän on lähestyttävä tätä, koska muutenhan tästä tulee mahdoton keskustelu. Suurimmaksi osaksi meillä jää ehkä 4 ruokalajia, mistä voidaan puhua. Niin. Mutta mä haluaisin vielä sanoa, että on olemassa yksi semmoinen taho, jonka mä uskon jakavan tämän sun näkemyksen tästä, että se tuntuu tosi ankeelta, että semmoiset tosi alkeelliset ja karkeat ruoat tavallaan niin kuin sitä meidän ruokakulttuuria, että kun mä ajattelen tätä suomalaista ruokaa, niin mä ajattelen näitä raaka-aineita, ja se on ravintoloitsijat. Yeah. Koska mä olen viime aikoina alkanut ajatella, että mä en halua mennä vittu yhtään mihinkään ravintolaan, joka lähtee siitä liikkeelle, että suomalaisista aidoista ja puhtaista raaka-aineista teemme ehdottoman herkullista, autenttista suomalaista ruokaa, ja sitten siellä on jotain sellaisia ainesosia keskenään, jotka historiallisesti ei missään nimessä olisi tullut yhdistettyä keskenään suomalaisessa ruoassa. Ja se toiseksi siinä lähdetään vaan liikkeelle siitä, että siellä on ne suomalaisille tyypilliset lohi, puolukat, lakka, sienet, kuusenkerkkä. Niin kuin tälleen silleen, että sä saat oikein etsimällä etsiä sellaista ravintolaa, joka sanoo olevansa vähän parempi ja joka tekee suomalaisista aineista, jos se ei ole näitä menulla. Niin, joo, ja mikä siinä nyt sitten niin tavallaan niin häiritsee sitten niin vakavasti, loukkaa sinua henkilökohtaisesti? Ei se mua millään tavalla loukkaa, mutta mun mielestä se on tylsää ja sillä ei ole mitään tekemistä tavallaan. Mun mielestä se on sitä ravintoloiden omaa kulttuuria, mutta mun mielestä se on valhe väittää, että tämä on semmoista suomalaista ruokaa, joka kaikki se on syönyt. Juu, ei siis tommosessahan tilanteessa ollaan justiin jollain tapaa niin kuin luomassa jotain tavallaan, että siinä niin kuin pyritään, että se olisi semmoinen tavallaan just semmoinen kommunikatiivinen
prosessi, ei sillä, että itsekään pitäisin sitä minään, mutta joo, ja toki mä myönnän, että tähän mun ajatteluun vaikuttaa se, että mä halveksun ravintolakulttuuria sydämeni pohjasta. Aivan, ymmärrän. Ja sitä elitismiä, mikä sen ympärillä kasvaa. Joo, ehkä kun voisin vielä lisäkontekstualisoida noita mun ajatuksia siinä mielessä, että mä mietin tavallaan sitä vaikka, että useinhan, koska ainekset tosiaan harvoin on niin lokaaleja, että ainoastaan yksi kulttuuri käyttäisi niitä, niin ehkä isoimmat semmoiset, että kun ajatellaan, että missä maissa on rikas ruokakulttuuri ja minkälaisia ruokia ne sitten niin kuin on, niin ne liittyy siihen niin kuin valmistustyyliin ja silleen, että okei, että me tehdään tämä jollain tietyllä tapaa silleen, tämä systeemi, että meillä on tämä joku tietynlainen taikina, mikä me tehdään, ja sitten se käännetään tietyllä tapaa, siinä laitetaan tietyn tyyppisiä juttuja sisälle, ja sitten se valmistetaan vielä tietyllä tapaa. Ja sitten tässä on niin monta semmoista prosessia, että se niinku silloin aikaa muuttuu uniikiksi semmoiseksi niinku ruokakulttuuriksi asiaksi, mitä ei ehkä saa muualta samalla tapaa. Mutta suomalaisilla se on, että paistetaan sitä nuotiolla. Mm-hmm. Ja that's it. Nuotiolla tai uunissa. Kyllä. Aika lailla. Joo. Ja tässäkin on sanottava, että ei ole mitään taikinoita. Että uunin sisällä paistaminen niin oli vaan itäsuomalainen juttu pitkään. Joo. Yksi tämmöinen merkittävä keskiajalta tullut tämmöinen erotin oli se, että tosiaan Itä-Suomessa paistettiin asioita uunissa ja sitten Länsi-Suomessa ei tämmöistä neroutta oltu keksittykään. Joo, kyllä. Avotulella vaan. Avotulella vaan. Joo, itse asiassa 1800-luvulla puhuttiin, mä luin yhtä, Suomen ensimmäinen kokkikirja tuli 1849, ne suomenkielinen, ja siinä puhuttiin myös näitä, tietenkin painotettiin paljon myös näitä säilömisjuttuja, koska 1700-1800-luvulla tuli myös kaikkia uusia juureksia, niin kuin vaikka sipuli, niin ihmisille piti opettaa tavallaan niiden säilömisestä, niin yksi kanssa, mitä me ei olla vielä mainittu, oli tuhkaaminen, kun puhuit tuosta uunista. Sekin perinteinen tapa. Joo, että sipulit esimerkiksi niin säilyy viikkoja ja viikkoja pidempään, jos ne laittaa leivin uunin tuhkaan ja säilyttää siellä. Joo, tosiaan tämä pitkä tangentti tuosta keskiajasta, peruutetaan siihen vielä. Keskiaika kesti Suomessa ruokakulttuurin osalta tosiaan, niin kuin sanottu, vähän pidempään kuin muualla. Meillä ei ja se johtuu niistä sodista ja syrjäisyydestä ja köyhyydestä, näin ainakin niin semmoisesta suhteellisesta köyhyydestä ja näin, mutta on olemassa ruokia silti, jotka on kantanut meidän päiviin asti, jotka tulee sieltä. Yhden epäillään oleva kalakukko. Joo, ruisjauhoja ja kalaa on pystytty tekemään täällä. Ja sen myötä luonnollisesti myös ruisleipä. Joo. Ja sitten mämmi. Joo, koska sekin on vaan sillä keitettyä sillä niin kuin mutta kuka tahansa, joka on syönyt kaupan mämmiä, tietää, että se maistuu täysin erilaiselta kuin semmoinen aito, sanotaan, vaikka itsekin olen syönyt itäsuomalaisen sukulaiseni tekemään mämmiä ja ei siinä kyllä, näillä on aika paljon eroa keskenään. Joo, onko se imelletty sitten ollenkaan tai yhtä hyvin tai... Kyllähän se täytyy tehdä siinä osa sitä prosessia, mutta ei se ole semmoista siirappimakeet. Ei yhtään. Sitten on vielä lipeäkala, joka saattaa olla ehkä jopa vanhin. Joo. Suomalainen niin kuin olemassa oleva ruoka ja sitä syödään vain jouluisin ja vain sellaisissa erikoisperheissä, jossa jostain käsittämättömästä syystä sitä halutaan syödä. Ja henkilökohtaisesti on sanottava, että pidän mämmistä, mutta lipeäkala saattaa olla kaikkein huonoin suomalainen ruoka, jonka olen koskaan syönyt. Ja tämä loukkaava puhe tietysti tulee toistumaan tässä jonkin verran ehkä tässä ohjelman mittaa, koska mä olen huomannut, että ihmisille suomalaisesta ruoasta puhuminen on myös äärimmäisen arka paikka. Jos sä sanot, että jokin on pahaa, niin ne suuttuu siitä välittömästi. Joo, no tervetuloa podcastiin. Kyllä, koska mun on sanottu, että lipeä kala on
pahaa. Se on aidosti pahaa. Se ei maistu pahalta, mutta siinä on epämiellyttävä koostumus ja se ei maistu miltään. Joo. No se on, ja mä mietin tavallaan just sitä, että ehkä keskiajan jälkeen oltaisiin mietitty, että ensimmäinen ratkaisuni kalan säilymiseen ja kokkaamiseen ei ole upottaa sitä tappavaan kemikaaliin. Mutta keskiajalla enemmän mietittiin, että fuck yeah, tappavia kemikaaleja. No se säilyy. Se on. Estää ne muut tappavat kemikaalit. Niin, aika lailla myöskin se, että niin. Se on vähän niin kuin ruoan kemoterapia. Ja siinä taas jotain, jonka mä joudun sensuroimaan. Oliko toi nyt liian arka? No, ehkä se on. Mediaalinen maailma. Mutta ei keskiajasta ole tavallaan sen kummempaa sanottavaa. Sen olennaisin merkitys on ehkä lähinnä siinä, että näiden tiettyjen ruokajuttujen se muodostaa niinku pohjan, mutta se pohja tulee mullistumaan ihan täysin 1700-luvulla johtuen eräästä tärkeästä tulokkaasta. Koska ennen tätä suomalaisten pääasiallinen perusape on ollut nauris. Ei makkara, niin kuin monet ajattelee, että makkarahan se on ollut aina. Suomalaiset ei syönyt juurikaan lihaa, eikä tunnetun historiansa aikana, vasta aivan viimeisen vuosisadan aikana suomalaiset on alkanut totuttautua siihen, että pitää syödä lihaa, ja sitten kun siihen on totuttauduttu, niin sitten sitä syödäänkin ihan saatanasti, niin kuin kaikissa kehittyvissä tai kehittyneissä maissa. Eli ei ollut edes paha, kun ne katolilaiset tuli ja kielsi sen lihansyön, niin mietittiin, no, että mikä käytännössä tavallaan jo ainoa vaan tietysti se, että siitä olisi voinut saada semmoisia tärkeitä ravintoaineita aina välillä, mutta... Joo, riistaahan silleen, että lintuja ja välillä joku hirvi jostain, joku jänis. Kyllä, mutta kuitenkin niin se pääasiallinen ruoka oli nauris. Mutta 1700-luvulla tuotiin tällainen, joka muutti ja mullisti kerralla koko suomalaisen ruokakulttuuria. Se oli peruna. Kyllä. Vihdoinkin joku, joka ei maistu hirveältä, mutta kasvaa yhtä helposti. Kasvaa helposti lähes läpi koko Suomen ja joka on hyvää ja täyttävää ja sisältää paljon hiilihydraatteja. Joo, ja käsittääkseni tämmöinen niin kuin kun nykyäänkin tehdään silleen, että suomalaiset on varmaan ainoa kansa, jotka tekee jotain ämpäriperunoita ja pussiperunoita ja parvekeperunoita. Tämä on ehkä semmoinen osa suomalaisruokakulttuuria, mistä ei puhuta. Ja me rakastetaan perunoita. Ehkä nuorempi sukupolvi ei enää niinkään paljon, mutta niin, paitsi ranskalaiset. mutta tämäkin on semmoinen asia, mikä on tavallaan... On pitkäaikaisempi kuin ihmiset ajattelee tavallaan, koska just ajatellaan, että että pitää olla kerrostalo, että voi tehdä parvekeperunoita ja että ei sitä voinut tehdä sitten kuin vasta joskus 80-luvusta eteenpäin, mutta semmoisia niin kuin, että kasvataan perunoita jossain säkissä eteisessä, niin on ollut semmoinen niin kuin käsittääkseni asia, mitä esimerkiksi Martat on opettanut niin pitkään kuin Martat on ollut olemassa. Joo, ja sitten tietysti ihan se, että vielä niin kuin 1900-luvulle asti kaupungeissa, aivan tavallisissa duunarikodeissa, niin saattoi olla jokaisella sellainen aivan pieni piha, ja siellä pienellä pihalla kasvatettiin sitten, mitä siellä kasvoi. Ja tähän saattoi kuulua ihan hyvinkin semmoinen pari rivistöä pottuja. No eipä se paljon vaihtoehtoja olekaan oikeastaan. Mä rupesin miettimään, että mitäs 1700-1800-luvulla takapihalla sitten kasvattaisiin. Niin, mutta 1900-luvun alustakin tässä puhutaan, kyllä siinä on sipulia, porkkanaa. Sitten on jo tullut muutama muukin juuressa. Jo itse asiassa se sama kokkikirja, mistä aikaisemmin puhuin, 1849, niin siinä on sellainen sanasto ruokatermejä, jotka on suomalaiselle uusia ja pitää selittää. Yleensä silleen, että sanotaan vaan, että mikä ruotsalainen nimi on. Ja ne oli esimerkiksi sipuli, porkkana, siivilä, neste, lautasliina ja hillo. Meidän yllätti, mutta että hillo oli siellä sanastossa selitetty eri toten, mutta joo, ilmeisesti kuitenkin hillosokeri on vaikka esimerkiksi semmoinen asia, mitä ei ole varmaan ennen 1800-luvua hirveästi pyörinyt tuolla noin. Joo, kyllä se hilloaminen on varmasti tehty ihan toisella keinoilla kuin niin kuin sokerilla. Ja voisi tietenkin olla, en ole asiaa selvittänyt, saattaa olla, että ei ne hillot välttämättä ihan niin yleisiä ole olleet sitten ennen tässä on nyt otettava huomioon se, että
Kun me siirrytään tälle modernille ajalle, niin täällä syntyy esimerkiksi 1700-luvulla perunan lisäksi Suomeen tulee ensimmäistä kertaa myöskin kunnolla ravintolakulttuuri. Muun muassa kahvi ja kaakao ja tommoset tuotteet Suomen ensimmäinen kahvila syntyy tänne Turkuun 1700-luvun noin puolivälissä muistaakseni. Joo. Ja siis nimenomaan tällainen konditoriakahvila. Mutta semmoinen kahvikulttuurin läpilyöminen tietty vei vielä 100-200 vuotta. Joo, kyllä. Kahvi oli jossain vaiheessa kiellettyä. Kahvipannun omistamisesta sai sakot. Oliko tähän tämmöinen joku raittiusselitys sitten, tai joku, mihin tämä liittyy? Joo, nähtiin paheellisena. Joo. Ja näin. Ja niin, kuten arvata saattaa, niin tämähän myötä syntyi sitten salakahviloita, niin kuin salakapakoita kieltolain-aikaa myöhemmin, että jengi sitten kaikesta huolimatta halusi kahvia juoda ja menivät sitten kellareihin jonnekin sovittuihin paikkoihin sumppia keittelemään ja sitä hörppimään. Joo, ironista siinä mielessä, että semmoinen modernin suomalaisen kahvikulttuurin syntyminen hän sitten taas on justiin tämän kolikon kääntöpuoli, eli kun 1900-luvun alussa tuli raittiusihanne, niin sitten vaihtui aamuryyppy ja lounasryyppy ja vierasryyppy aamukahviksi ja lounaskahviksi ja vieraskahviksi. Jep, ja mausteiden sitten osalta niitä alkaa tulla yhä enemmän lisää, ja suomalaisten ruokatottumukset alkaa erityisesti kaupungeissa muuttua sillä tavalla, että porvaristo tietysti on aina ensimmäisenä, ja sitä ennen aatelisto ottamassa vastaan tällaisia uusia juttuja, mutta myöskin duunarisukupolvet ja niin kuin luokat alkaa ottamaan sitä omakseen. Joo. Koska monet naiset työskentelee porvarikodeissa palvelijattarina tai keittiössä. Ja he näkee siellä, he opettelee siellä sen, että miten näitä uusia ruokia ja tällaisia uusia trendejä pitää tehdä. Ja he ei pysty replikoimaan niitä tietystikään, koska heillä ei ole niitä samoja raaka-aineita tai samassa mitassa omissa kodeissaan, mutta he pystyy tuomaan sieltä erilaisia valmistustapoja ja tällaisia ja tottumuksia ja ajatuksia sieltä sitten taas vuorostaan kaupunkien duunareille. Joo, syntyykö sieltä sitten tavallaan niin kuin osa näistä kulttuureista niin kuin korvikkeiden kautta, että onko niin kuin kahvin korvikkeet ollut duunareilla niin kuin ennen kahvikulttuuria? Sitä mä en osaa sanoa. No ei sitten. Mutta sen mä osaan tietysti kuitenkin sanoa, että silloin on niinku alettu kehittämään pikkuhiljaa sitä duunariruokaakin semmoiseen suuntaan, on ehkä sitä voi pikkasen vähän niinku valmistaa enemmän johonkin tietyllä tavalla tai tiettyyn suuntaan. Aivan, joo. Ja enemmän justiin, kun syntyy semmoisia asioita, niin kuin tuommoinen industrialisoituva luokkayhteiskunta, missä äijät on päivät tehtaalla duunissa, niin eri tavalla myös se rohkaisee myös erilaiseen niin ruokakulttuuriin ja hänen kaupunkielämä. Joo, ja sitten tietenkin siihen sanottava, että toki suurin osa ruuista oli silti puuroa, tai sitten se oli silavaa ja paistettuja perunoita tai ruisleipää ja muikkuu. Ei se niin kuin sinänsä, mutta siihen toi sitten semmoisia lisäosia, sitten just se, että saat olla vaikka oma kasvimaa jollain ja näin. Niin, mä voisin vaikka kuvitella silleen, että ja mausteita pystyy ostamaan. Tämä on niin täysin hypoteettista, mutta sillä, että jos vaikka tiedetään, että opitaan, että on joku kahvin keittämis semmoinen asia, minkä voi niin tehdä, mutta ei ole kahvia, että sitten niin voisi kehittyä vaikka marjalehtiteet tai kuusenkerkkäteet tai tämmöiset niin infuusiojuomat sitten tavallaan kuitenkin semmoisesta luokkien välisestä interaktiosta. Ja tämä on nyt se vaihe, tämä 1800-luku, kun tämä kehitys alkaa tapahtumaan, että me voidaan alkaa vihdoin puhua siitä, että nyt alkaa olla se vaihe, minkä me tunnistetaan niin kuin suomalaisena ruokana yleensä. Se ei ole mikään kauhean vanha ilmiö. Ja tämä on ehkä se juttu,
mitä me ollaan tässä yritetty vaivihkaa silleen alleviivata ja korostaa ja tuoda esiin. Eli se, että ihmiset ei ehkä ymmärrä sitä, että kuinka nuori asia niin kuin se, mikä me ymmärretään suomalaisena ruokana on. Sitä mä pidän tavallaan niin kuin arimpana paikkana, kun puhuttiin siitä, että se on, niin kuin, että on arka paikka sanoa vaikka, että joku on pahaa, mutta mun mielestä toi on niin kuin se arka paikka on sanoa, että, koska toi on just semmoinen niin kuin yhtä kuin, että teille ei ole ruokakulttuuria. Joo, mä nyt tietysti yleistän ja tällä tavalla näin, mutta mä oon aika varma, että on olemassa tässä maassa ihmisiä, jotka luulee, että makaronilaatikkoa on syöty satoja vuosia. Joo. No, tai lihapiirakkaa. Joo, eiköhän. Kyllä mä pidän sitä tavallaan mahdollisena, mutta sitten on niinku hauska ajatella, että edes joku motherfucking vatruska tai sitappi ei niinku, voinut olla olemassa ennen 1800-lukua. Joo, ja sitten tietysti, niin, nyt me päästään sitten siihen pitäjäruokien osioon, koska nämä on nyt niitä ruokia, mistä me ajatellaan silleen, no nämä on niitä perinneruokia. Joo, niitä mitä hirsitalossa keitetään. Niin kyllä, ja josta se Jaakko Kolmonen tässä teoksessa puhuu. Ja mä ajattelin, että mä voisin etsiä täältä satunnaisesti ehkä joku reseptin. No niin, satunnaisesti niin tietää, että se on paras kaikista. Ja niin, täällä oli muutamia sellaisia, joihin mä kiinnitin huomioon, ja mä mietin, että nyt ollaan jonkin äärellä. Että tätä siellä pitäisi saada niissä hienostoravintoloissa. Joo, ja josta tulee ylipäätänsäkin semmoinen fiilis, että tää on just sitä kamaa, että mennään vaikka esimerkiksi Lappiin. Osa näistä jutuista saattaa olla tietysti vanhempia, että tässä mainitaan joidenkin kohdalla, että tämä resepti on jo 1700-luvulta tai näin. Eli tosiaan tämän kirjan idea on se, että jokaisesta paikkakunnasta, niin kuin sanottu, on poimittu on niin kuin valittu yksi tai useampi sellainen juttu, joka paikalliset ovat mieltäneet. Surullista, jos teillä on vain yksi. Kaikilla muilla on joku 7. Joillakin voi olla, mutta, mutta joka niin kuin on mieltäneet omaksi perinneruuakseen. Ja tässä, sanotaan, tässä on nyt vaikka yksi. Punaskampsut. Savukoski. Kuulostaa hyvältä. Punaskampsujen taikina valmistetaan verestä, vehnä- ja ruisjauhoista, suolasta ja vedestä. Mausteena käytetään sipulia ja maustepippuria. Näistä sipulista ja maustepippurista me tiedetään heti, että tämä ei voi olla 1800-lukua vanhempi ruoka. Taikinasta tehdään pieniä litteitä kakkuja, joita keitetään vedessä 30 minuuttia. Kampsun sisälle voidaan työtää ennen kypsentämistä poronkuuta eli rasvaa. Tämä oli siis yksi lappilainen, vähän niin kuin savukoskelainen ruoka. Kyllä, ja se oli siinä. Joo. Siinä ei ollut mitään sen ihmeempää, mutta tässä on toinen. Tämä on vielä brutaalimpi. Tunka. Tunka on poronverellä täytetty suoli, joka keitetään kypsäksi, käytetään eväsruokana ja myös keittoihin. Oh, damn. Onko se vaan niinku, että sä niinku puret sen niinku puhki ja sit sieltä vaan pursuu kuumaa verta sun suuhun? Kaipa se veri kato hyhmettyy siinä, kun se keitetään. Joo, enemmän löllöksi, limaksi. No. Joo, siinä ei mitään muuta kuin verta suolessa. Joo, no mutta kun puhutaan niinku just tätä, mitä kaikkea niinku, niin voi sit keksiä. Tää on nyt sitä kulttuuria. Mäkin otin yhden ainoan reseptin ylös tuosta kokkikirjasta ja se on pääpiirteittäin sellainen, että se on linnunlihasoppa. Ja se tehdään niin, että paistettu lintu, joko mettos, teeri tai pyy, survotaan luineensa kivihuhmarissa, keitetään sitten voipalasen kanssa maidossa. That's it. Joo. Nyt mä aion sit sanoa jotakin sellaista, mistä moni ei tykkää. Mutta mun mielestä on olemassa syy siihen, minkä takia kukaan ei halua syödä noin 80% näistä ruuista. Se on se, että ne on ihan perseästi. Joo, tässä on mun mielestä justiin niin kuin, painottuu se selviytyminen. Ja se, että meillä on joku eläin ja siitä pitää syödä kaikki. Ja jos se selviytyminen, niin se, että ei meillä ole muuta. Niin että kun pitää keksiä tavallaan variaatioita näistä samoista aineksista.
Niin kun miettii, että ranskalainen perinteinen keitto on joku bouillabaisse, niin siinä on ihan samanlainen logiikka. Se tehdään sellaisista aineksista, mitä nyt sattuu olemaan saatavilla. Se ongelma vaan on se, että kun se on ruoka Ranskan rannikolta, niin se on keitto, johon tulee ensinnäkin jotain tusinaa eri merielävää. Ja sitten se maustetaan sahramilla, jota pystyy ostamaan, koska sitä on tuotu suoraan kolonialismin myötä. Ja niin kuin näin, niin se maistuu yllättävää kyllä huomattavan erilaiselta ja harvinaisen herkulliselta. Ollakseen tollainen kuitenkin pohjimmiltaan tavallaan yksinkertainen arkinen keitto. Ja meillä arkinen keitto on jotakin semmoista, ja täällä oli monta semmoista ohjetta tässä 3. kirjassa, jotka oli rannikkoalueelta, jossa sanottiin vaan, että ota yksi merilintu. Sitten mietin, että ihan mikä vaan vai? Ei ole mitään väliä. Niin. Lokki, albatrossi, aivan vitu sama. Yksi merilintu. Niin, joo, siis iso osahan, tosiaan kun me sivutettiin että iso osa näistä perinneruista liittyy säilymiseen, niin yleensä ruokakulttuurin parhaat perinneruuat syntyy enemmän siitä, että meillä on paljon kaikkea, mikä voi mennä pilalle, mitä me voidaan heittää niin kuin yhteen paikkaan ja tehdä ruuat. Ja tälleen mä jopa käsitän niin kuin tiettyyn pisteeseen asti jonkun pizzan. Silleen, niin kuin, että mulla on taikinalätty, mä voin laittaa mitä tahansa niin kuin on menossa huonoksi siihen päälle ja syödä sen. Pizza, kuuluisa italialainen ruoka, joka on oikeasti Kreikasta. Joo. Ja laajentuu kaikkiin flatbread-ruokiin tämä sama logiikka. Ja mä mietin aina, että nerot, tai silleen, niin kuin, että tämä on hyvä, jos sulla on niin kuin menossa vanhaksi semmoisia asioita, niin kuin tomaatti, basilika ja silleen niin kuin tommosia juttuja, mutta meillä on mennyt huonoksi enemmän joku mädäntyvä hevonen. Ei edes hevonen. Eräs turkkilainen ystäväni sanoo usein, että Eurooppa jakautuu 2: potaatti-Eurooppaan ja tomaatti-Eurooppaan. Ja mun täytyy myöntää, että jos mun täytyy silleen vaistomaisesti valita, että kumman ruuat on mun mielestä parempia mun kielellä, niin kyllä se on se tomaatti-Eurooppa. Mutta mä en halua tällä nytten sanoa, että suomalainen ruoka on pahaa. Mun mielestä se on liioittelua. Se on vaan, kun siinä ei saa käyttää mitään mausteita. Kyllä se vähän usein näin on, ja se ei ole mikään sinänsä ihme, että ravintolat tuunaa näitä suomalaisia ainesosia sitten minkä näköiseksi ikinä kikkailuksi tahansa silleen, että meillä on tässä nyt tällainen lanttupyree. Ja sitten miettii, että ei olisi ollut vielä 100 vuotta sitten mitään vitun lanttupyreetä. That's the point. Mun mielestä toi on hassu kritisismi, mutta ymmärrän. Joo, no ei se ollut kritiikki nyt tällä kertaa, vaikka mä käytiin kirosana. Vaan esimerkki siitä, että miksi niin täytyy tavallaan tehdä. Joo, kyllä. Koska eli mä jopa jossain määrin ymmärrän sitä, vaikka mä vihaan ravintolakulttuuria. Siis vaikkei sulla olisi hienosta ravintola, ja sä pistäisit ravintolan pystyyn, jonka idea on tarjota suomalaista perinneruokaa, niin et sä silti tarjoisi siellä niin kuin autenttista velliä. Joo, etkä sä tarjoisi siellä vertasuoles. Jep. Et joku verituote voi olla. Joo, mutta sehän täytyy olla kuitenkin valmistettu ruoka, eikä joku tommonen perseen paska. Anteeksi nyt vaan. Mutta samaan aikaan mä huomaan... Suosikki suomalainen ruoka. No siis tää on just se, tää on hirveä kirja. Kauhukirja. Tää on kauhukirja siinä mielessä. Tai semmoinen, että sä odotat vaan, että sä käännät sivuja ja sit sä olet jotenkin silleen, että kuivunut karhun paska. Ja sit sä oot silleen, että suomalainen Guantanamo-ohjekirja. Ei, no mutta niinku, siis sanotaan nyt näin rehellisesti ottaen, että niinku erittäin monet näistä ruuista on sellaisia, niinku, että kuinka monella eri tavalla sä voit kirjoittaa klimppisopan. Esimerkiksi se klimppisoppa nyt on vaan soppaa. Ei kyllä. Ole niinku missään mukana suomalainen näkemys pastasta. Tai sitten niinku, mutta tätä selatessa tulee myös selville 2 asiaa hyvin nopeasti. Mä luin tämän koko kirjan. Oho. Ja joka resepti. Joo, kyllä. Nice. Saadakseni kuvan siitä, että mikä täällä on mielletty pitäjäruuiksi. Asia 1, mikä tulee selville, on se, että Itä-Suomessa on tehty parempaa ruokaa kuin Länsi-Suomessa keskimäärin. Yeah.
asia 2, mikä tulee selväksi, on se, että Länsi-Suomessa, Uusimaalla ja osas Hämettä on tehty helvetistä parempaa ruokaa kuin muualla. Okei, joo. Koska kuinka ollakaan, nämä on niitä äveriäitä alueet, missä on varaa kokeilla ja tehdä kaiken näköisiä juttuja. Kun mä niin kuin katsoin mun oman vanhan kotipaikkakuntani perinneruokaa, pitäjäruokaa, niin se kyseinen pitäjäruoka oli tällainen leivos, joka koostuu hapankorppumurenista, jotka on sekoitettu niin kuin sokeriin ja tämmöiseen, ja sitten tehdään taikina, ja sitten sen päälle laitetaan kerroksittain kermavaahtoa ja 2 eri hilloa, silleen, että sitten tulee vaan semmoinen massiivinen kermavaahdon ja hillon. Kuulostaa ihan vitu hyvältä. Niin, se nimi on Hiekkaa alla, lunta päällä. Oho, kaunis nimikin. Kyllä, juuri näin. Ja toi on uusimaalainen pitäjäruoka. Sitten heti kun menee jonnekin vitun, otetaan tästä ihan randomilla auki joku. Jonnekin Kehä-kolmosen pois. Tämähän on se kaikkein suuri klassikko kauhu, eli sievi ja heidän ruokansa mutti. Joo, mullakin on mutti täältä. Joo. 3 desilitraa vettä, 6 desilitraa ohrajauhoja, 1 teelusikallinen suolaa, nokarevoita. Kiehauta vesi ja suola, kaada jauhot veden pinnalle, älä sekoita. Anna keitoksi kiehua hiljalleen 1,5 tuntiin. Jauhot muodostavat vahvan kannen keiton pinnalle. Pistele kauhan varrella reikiä pintaa, jotta vesi pääsee pulppuamaan jauhojen päälle. Sekoita lopuksi keitos kokkareiksi. Muttia nautitaan voisilmän kerran ja maitoa juodaan lasista. Ja maitoa juodaan lasista. Jep, tossa on mun mielestä nähdäkseni, ja tää on Pohjanmaalta, niin Keski-Pohjanmaalta tarkalleen ottaen. Mun mielestä tässä näkyy näiden alueiden erot. Joo. Mun mielestä tässä näkee, että Uusimaa on äveriäs. Ja itäsuomalaiset ruuat taas on hyviä siksi, että ne perustuu venäläiseen keittiöön usein. Ja siellä on paljon kukkoja ja laatikoita ja kaikkea semmoista herkullista. Ja siellä on Järvi-Suomen antimet ja näin. Sitten kaikkialla muualla on syöty tyyliin multaa. Joo, niin. Paitsi jossain varsinaissuomalaisissa alueissa voi olla silleen, että no meillä on tämmöisiä leivoksia, mitä me tykätään tehdä, ja sitten katsoo niitä ja miettiä, että no näähän on kaneliässiä. Niin kuin mikä, ettei. Kyllä niitä syö. Tai pullaa. Kyllä. Toi maito yllätti siinä mielessä, että mä sain semmoisen käsityksen, että maito on niinku tullut suomalaiseen ruokapöytään vasta 1900-luvun puolella. Että se olisi vasta niinku yleistynyt niinku tämmöisenä ruokajuomana niinkin myöhään. Erittäin merkittävä osa näistä pitäjäruuista on syntynyt vasta 1900-luvulla. Se selittää paljon. Koska joo, käsittääkseni ennen sitä, jos sulla on ollut lehmä, niin sä myyt sun maidon tai teet voita. Sen lisäksi osa näistä on muuttunut myöskin siinä mielessä, että mutti voi olla vanhempaa perua, mutta sitten maidon yleistymisen myötä on huomattu, että tätä herkkuahan voi nauttia myös maidon kanssa. Tätä mä oon vähän niin kuin miettinyt, että kun puhutaan justiin tästä, että muuttuuko nämä nyt sitten niin kuin niin kuin autenttiseksi, jossa lisäät niihin mustapippuria ja basilikaa ja balsamikoviinietikkaa ja silleen, vai onko sekin sitten vielä niin kuin perinneruoka, vaan niin kuin variaatio, vai onko mä nyt sitten joku tällainen ravintoloitsija kusipää, jos mä haluan laittaa mun rössypottuun vähän balsamikoa? Niin, mä siis sanon nyt tällä tavalla, että siis tää lähti ehkä vähän väärääkään, mä vihaan ravintolakulttuuria sen takia, että se alistaa työntekijöitä. Aivan, joo, se ei liity tähän se teeskentely on siinä mun mielestä se vaan se niin kuin, tavallaan osa sitä laajempaa teeskentelyä, jossa niin kuin, yritetään luoda jotakin hienoja mielikuvia samaan aikaan, kun ihmisiä poljetaan koko aika ja työehtosopimuksia rikotaan. Joo, no mutta miten muuten ihmiset vois kokea, että se on luksusta, jos se ei ole tehty ihmistä verellä ja kyynelillä? Niinpä. Mutta joo, mä haluaisin vielä niin kuin ehkä nostaa esille yhden sellaisen ruuan tästä kotomaamme ruoka-aitasta, tai sekin on Uusimmalta. Ja mä nostan sen ruuan esiin siksi, että se on ainoa näistä pitäjän ruuista, mistä mä oon miettinyt jo vuosia. Ja myöskin tämä kirjan lukeminen vaan vahvisti sitä tunnet, että tämä on meidän ainutlaatuinen semmoinen juttu,
joka tuntuu sopivasti perinteikkäältä, sopivasti vanhalta ja joka on kuitenkin niin kuin, no jakaa mielipiteet, mutta on mun mielestä ainakin oikeasti hyvää. Ja se on Porvoon pitäjäruoka, joka on Runebergin tortta. Aivan. Se erottuu tästä koko näiden kaikkien satojen ruokien keskellä kuin timantti paskasta. Joo, se on just semmoinen tuote, mistä on miettinyt, että okei, mä tiedostan, että on niin kuin ns. Niin kuin, klassikko ja kaikkea, mutta kuinka vanha tämä edes voi oikeasti olla. Että mä en olisi sinänsä yllättynyt, jos sä kertoisit mulle, että Runebergin tortta on keksitty vuonna 1987. Mutta kyllä se ihan oikeasti on, niin kuin liittyy Runebergiin. Jep. Että legendahan on, että se on Fredrika Runebergin keksintö, mutta tosiasia lienee, että se on ilmeisesti jonkun kondiittorin keksintö, joka sitten on saapunut Runebergille itselleen johonkin jälkiruokapöytään, ja sitten hän on todennut, että mitä helvettiä, tämähän on hyvän makuinen leivos, ja sitten Fredrika on saattanut siitä sitten reseptin ottaa itselleen. Ja ei edes tilaustyö, vaan tällainen jännittävä elokuvallinen tilanne, missä ärsy Runebergi sydän lavahtuu kauniista leivoksesta. Jotain sellaista, en tiedä. Mutta paljon siihen semmoista mytologiaa liittyy, mutta selvää on kuitenkin, että se on kansallisrunoilijamme ajalta oleva leivos. Ja siis mä haluan nyt korostaa, että se, minkä takia se osuu siellä mun silmääni, on siksi, että se on ainoa näistä ruuista tässä koko litaniassa joku lohikeiton lisäksi. Ehkä, ja muurinpohjalettujen. Mistä mä voin ajatella, että tämä on kansainvälisen tason ruoka. Joo. Että kehtaa näyttää. Että kehtaa näyttää ja samalla oma. Et esimerkiksi ei mun mielestä ei ole mitään vikaa vaikka monissa noista lihapadoista, mitä noissa on. Että nekin edustaa sitä parempaa ruokakulttuuria. Joo. Mutta kuinka erityinen ruoka sitten se lihapata on? Niinpä. Karjalanpaisti. Joo, kun mä mietin näitä, niin kun me puhuttiin just siitä. Joka on myös loistava ruoka. Niin, mutta kun nämä on niin geneerisiä usein, että ei silloin niin kuin, tavallaan, mitä sä niin kuin esittelet, kun sä esittelet jotain lihapataa, silleen, niin kuin, että okei, että tämä on niin kuin, koko tämän puolisen Euroopan perinneruoka tyyliin. Jep, syödään kaikkialla Itä-Euroopassa ja itse asiassa myös Länsi-Euroopassakin. Jep. Missään ei ole paikkaa, missä ei syötäisi jotakin versiota lihapadasta. Joo. Ja kyllä se on niin, että lohiruuat ja jotkut tommoset klassiset leivokset on niitä ruokatuotteita, mitä ulkomaalaiset tuntemani ihmiset pystyvät ja ilolla ovat löytäneet tavallaan, että tämä on tuonut elämään jotain lisää muutakin kuin tuskaa, traumaa ja surua, mikä sitten useissa näissä vanhoissa suomiruuissa on kantava elementti. Mediaalinen maailma. Suomalainen niin kuin ruokakulttuuri muuttuu sellaiseksi, mikä me tunnistetaan nykyiseksi suomalaiseksi ruokakulttuuriksi oikeastaan sotien välissä ja niiden jälkeen. Eli nälkävuosikulttuuri. No siis sotien jälkeen niin kansakunta vaurastui. Joo. Ja meillä oli mahdollisuus saada ostaa paljon enemmän, tulotaso kehittyi. Meille tuli kaikki sinne samat asiat, mitä tuli muuallekin. Meille tuli Coca-Cola. Ja tässä on mun mielestä semmoinen just hauska se kontrasti tavallaan, koska siinä oli semmoinen niin kuin siirtymä, että sit sodan aikaan tuli niin kuin kaikki nämä korvikkeet, mitä mä kyllä pidän silloin tavallaan. oli erittäin sitten tiukkaa. Joo, ja nämä, niin kuin, mä pidän näitä korvikeruokia tietyllä tapaa niin kuin tärkeänä suomalaisena perinneruokana, että mä mietin usein jotain maitohorsmaa, kahvia ja tämmöisiä tuotteita, jotain voikukkasalaattia tavallaan niin kuin semmoisina asioina, mitkä on tärkeitä suomalaiselle sielun kuvalle. Se voi olla totta, mutta aikalaiset ajatteli, että hyi vittu, ja näistä on päästävä eroon mahdollisimman nopeasti. Kyllä, ja mun mielestä toi just kuvastaa suomalaista sielun kuvastoa. Ja mä ymmärrän niitä aivan täysin, koska mä olen ymmärtänyt, että esimerkiksi vaikka joku pettuleipä maistuu aivan hirveältä. Joo, tekisi mieli maistaa joskus ihan vaan silleen kokeakseni. Mutta
tosiaan sodan puute muuttui yltäkylläisyyden myötä niin kuin suorastaan mässäilyksi. Ja mä veikkaan, että merkittävä osa suomalaisten kansallista sellaista traumaa tai identiteettiä liittyy nimenomaan siihen, että nyt kun meillä on tätä yltäkylläisyyttä, niin sitä täytyy hamstrata ja säästää ja niin kuin samalla ahmia kaikki, mitä ikinä löytyy, mutta samaan aikaan pitää sitten kiinni tavallaan kynsin hampain. Joo, että tässähän pian jo aletaan lähestymään tätä, että kun pysty käyttämään niin paljon voita kuin sillä vaan pystyy, niin sitähän sitten ruvettiin käyttää. Joo, kyllä. Ja sitten edetään jo niin kuin jonnekin 70-luvulle, kun tuli kaikki nämä anti-voi niin kuin kampanjat sitten taas, missä ajateltiin, että voi on aiheuttanut jonkun tämmöisen kansanterveydellisen kriisin, joka vertaantuu lähes johonkin alkoholiin tai muihin tällaisiin pelottaviin aineisiin. Ja osasta näistä pitäjäruuista Jaakko Kolmonen sanoo esimerkiksi, no sitä on tehty tällä paikkakunnalla 30 vuotta. Joo. Tai 50 vuotta. Sen ei tarvitse olla sen pidempi aika. Ja se näkee kyllä vaikka siitä, että se voi olla just joku semmoinen leivos, mihin heitetään vaan 0,5 kiloa voita. Ja sitten miettii, että jes. Että niinku, ettei vaan pystytte tekemään näin niinku kaikki. Joo. Eikä vaan porvarit. Niin, se kertoo jotain siitä historiasta justiin tavallaan, että mietitty, että no, että jos meiltä kysytään perinneruokia, niin emme nyt haluta laittaa mitään pettuleipää siihen. Tai silleen niin kuin sanoo, että meidän perinneruoka on tyhjä kulho ja kyynelät, vaan sitten halutaan miettiä, että no, että mitä täällä on niin kuin ollut viime aikoina, mikä on niin kuin jees tavallaan, niin kuin edustaa oikeasti tavallaan semmoista jotain niin kuin iloa ja onnea. Ja siinä me päästään nyt siihen ruokakulttuuriin, mikä on meidän ruokakulttuuria, eli siis sitä, mitä me tehdään ruuaksi ja mitä me syödään ja näin. Ja mun kysymys onkin sulle. Mitä söit tänään? Ei, vaan mitkä on sun top 3 lemppari suomalaiset ruuat? Damn. Saat miettiä rauhassa. Minä leikkaan sen miettiajan pois sitten. No, tässä just mennään häilyvällä rajalla, että mikä on ainesosa ja mikä on ruoka. Puolukkahillo, lasketaanko ruoaksi? Joo, totta kai. Joo, mä sanoisin, että puolukkahillo. Mä sanoisin, että Karjalan piirakka, jos mä saan laskea munavoin mukaan, niin lasken. Totta kai, onhan sekin. Ja sit mun takakurvi, mikä yllättää ihmiset, eli kesäkeitto. Joo. Se on hyvä kolmio. Mäkin pidän kesäkeitosta. Musta se on turhaan parjattu ruoka. Mä luulen, että moni suomalainen ruoka tai arkiruoka saa senkin takia paskaa niskaan, että niistä on tehty huonoja kouluruokaversioita. Mä luulen, että monilla kesäkeitto on ollut tästä syystä inhokkilistalla. Nimenomaan. Mulle kesäkeitto on semmoinen ruoka, minkä mun iso äiti on tehnyt oman puutarhan tavaroista. Ja itsekin sitä lapsena muistan syöneeni, eikä siinä mun mielestä mitään vikaa ollut. Joo. Ehkä lohikeittokin kuuluisi sinne. Onko se ruotsalainen? No, on se suomalainen ruoka, vaikka se on myös ruotsalainen. Niin, me hyväksyttiin jotain, että on mahdollista. Joo, kyllä, koska muuten suomalaisia ruokia jäisi jäljelle joku mustelmille mukiloitu Saimaan norppa. Sitä kun pääsisi maistamaan. Niin. Se on hyvä vastaus. Mä sitten mietin vaikka sitä, että tämä on nyt tässä puhuttu silleen jotenkin mukamas kriittisen oloisesti, mutta mä haluan nyt tuoda esille, että siis kuten sanottu, mä en inhoa suomalaista ruokaa itse, vaikka mä puhuin monista noista pitäjäruuista ikävästi. Mä puhun niistä ikävästi siksi, että ne on perseessä. En siksi, että mä vihaisin suomalaista ruokaa. Mutta on olemassa suomalaisia pitäjäruokia, jotka on hyviä. Erittäin hyviä, ja me syödään niitä jatkuvasti. Esimerkiksi suomalainen joulupöytä. Minusta jouluruokaa voi syödä sen kerran vuodessa aivan hyvillä mielin. Joo. Ei vituta. Parasta, mitä voi sanoa. Lapskoussi on mun mielestä helvetin hyvä ruoka. Se on raumalainen perinneruoka. Myöskin saksalainen, mutta mitäpä väliä silloin. Tosi hyvää ruokaa. Ja kalakukko aina maistuu. Ei mitään ongelmaa. Karjalapaisti ihan ehdottomasti itselleni yksi tärkeimmistä ruuista, koska olen sukujuuriltani osittain Karjalasta. Joten
Joten se olisi niin kuin yksi mun top 3, karjalanpaistit. Aivan. Mä oon itse tosiaan Pohjois-Pohjanmaalta, niin meillä ei ole mitään ruokakulttuuria, mitä mä voisin muistella mitenkään lämmöllä. Että kyllä parhaat ruoat tuli sitten, kun pääsi sinne kouluun. Niin, aivan. Ja niin sitten mä itse lisäisin siihen se suomalainen ruoka, jota mä teen kaikkein useimmin, on makaronilaatikko. Joo. Joka ei tietysti ole vanha ruoka, koska se on, siihen käytetään paljon juustoa ja siinä on makaroneja. Kyllä. Ja näin. Mutta se on meidän modernia suomalaista ruokakulttuuria. Joo. Suomalainen mac and cheese. Kyllä, suomalainen mac and cheese. Makaronilaatikko, helppo tehdä, aina maittaa. Luonnollisesti rakastan kaalilaatikkoa. Joo, kaalilaatikkoon kuuluu myös mun omaan suosikkiin. Ja se on myös sellainen ruoka, jota itseäni ei hävettäisi tarjota kenellekään. Kaalilaatikkoa, puolukkahillo ja smetanoin kanssa. Yes. Joo. Leipäjuusto tuli myös mieleen. Leipäjuusto on hyvää. Pidän siitä hyvin paljon. Mä en itse asiassa tykkää syödä leipäjuustoa lakkahillon kanssa. Mä laitan siihen mieluummin omenahilloa. Okei. Se on mun oma henkilökohtainen perversio ja kaikki sanoo mulle aina, että mä oon ihan kusipääpetturi paskanaama, koska mä teen sillä. Joo, niin. Mä mietin, niin. Jos mä kunnioittaisin sua, niin mun kunnioitus laskisi 20%. Alright, mutta mä en ole koskaan pitänyt lakkahillosta. Musta se on aika yhdentekevä makusta, mä pidän paljon enemmän vadelmahillosta. Ottaen huomioon, että se on tavallaan ns-luksushillo ja että se... että sillä on sellainen maine. Niin, se on Suomen vastine Sahramille. Joo, se ei tavallaan niin kuin kuitenkaan sit omaa niin semmoista, niin kuin, että jotenkin miettisi, että tämä on selkeästi 3 kertaa kalliimpaa ja parempaa kuin vadelmahillo. Ja mä en myös pidä siitä, että ne siemenet on siinä niin vahvasti läsnä siinä tekstuurissa. Joskus pidän. Ja erityismaininnan mä annan sille, että on sellaista eilistä sienikastiketta, jonka voi uudelleen lämmittää ja sitten laittaa sen voidellun jälkiuunileivän päälle. Joo, ruisleipä ehkä muuten puuttui listasta, että jälkiuuni, ruisleipä ja varrasleipä on semmoisia asioita, mitä kulutan tasaisesti ja rakastan suuresti. Kyllä, jälkiuunileipä on mun mielestä parasta ruisleipää ja mun ongelmani suurimman osan ruisleivän kanssa on se, että se on liian hötöä. Ja silloin mä useimmiten ostan vaan kaupasta mieluummin vaaleat leipää. Joo, mä oon samaa mieltä, että sen pitää olla kovaa kuin elämä. Joo, semmoista, että sun leukaa sattuu, kun sä syöt sitä. Joo, siinä on jotain variaatioita. Kaikki ruisleipä, mitä mä ostan, ei ole välttämättä jälkiuunia, mutta silloin tällöin on jotain semmoisia, jotka on siinä välimaastossa, kuin esimerkiksi tämä ohut herkku, oululaisen ohut herkkupala. Näin, ja nyt me aletaan päästä sitten siihen, kun sä mainitsit oululaisen, niin me päästään siihen, että tietysti kehittyneenä valtiona suomalainen ruoka on nyt sitten firmojen käsissä. Ja Saarioinen on tärkein ruokakulttuurimme keskellä oleva Ehdottomasti tekijä. Näin. Mä katsoin kerran erään YouTube-videon, jossa joku jenkki saapui Suomeen, tällainen ruokabloggeri. Ja se oli mun mielestä jopa yllättävän hyvin tehty tämmöinen suomalainen ruokavideo, koska hän meni syömään vaikka esimerkiksi Helsingin kauppatorille muikkuja ja näin poispäin. Ja sitten siinä oli semmoinen vaihe, missä hän kävi yhdellä tislaamolla juomassa viinaa. Ja sitten siellä oli tämä yksi tislaamon työntekijä, joka sanoi, että nyt on se vaihe tästä reissusta, kun sä syöt oikeat suomalaisia ruokia. Eli räkäpizza, maksalaatikko, valmis, sellainen punajuurisalaatti ja et cetera. Ja nyt me päästään sitten tosiaan siihen, että on sitten tässä arjen ruuankin tasolla on monia eri tasoja. Kyllä. On tämä valmis ruoka, on se ruoka, mitä me ajatellaan, että niin kuin tämä on sitä meidän perusruokaa, itse tehty makaronilaatikko ja lässy, näin. Ja sitten pikaruoka, joka on usein fuusioruokaa. Siis sellainen ravintoloista tilattava pikaruoka. Joo, kun mä ajattelen mun lapsuuden kantavia makuja, mitä meidän äidin keittiössä on tehty ja isänä keittiössä. Ei aina, molemmat tykkää laittaa joskus oikeatakin ruokaa, mutta molemmat on ollut töissä käyviä ihmisiä, joiden on pitänyt elättää lapsi ja pysytellä hengissä. Niin ne kantavat maut on ollut semmoisia, kuten
pakastettu hernemaisipaprika on yksi kantavimpia makuja mun lapsuudesta. Mä en pysty syömään sitä enää ikinä. Mä muistan sen maun heti, kun mä suljen silmäni ja se kummittelee mun sillä niin kuin lapsuuden traumojen semmoisena kantavana aistikokemuksena. Ja kana suikale paketti, semmoinen valmiiksi maustettu ja halvin kermajuusto. Ne on ehkä semmosia, mitkä niinku, on oikeasti tavallaan niitä, millä mut on niinku kasvatettu. Meillä taas oli joka päivä lämmin ruoka, mutta mä luulen, että kun mä luettelen nämä ruoka-aineet, niin mä tiedän, että on varmaan olemassa semmoisia helsinkiläisiä koteja, joissa kokemus on semmoinen, että se ei ole näin perinteinen. Mä tiedän, että monilla pienemmillä paikkakunnilla moni muukin on syönyt hyvin samalla tavalla kuin meillä. Elikkä on perunoit ja jauhelihakastiket. On pastaa ja lihapullia. On riisiä ja paistettua kanaa. Yeah. On jauhelihakeittoa, kalakeittoa, nakkikeittoa, kaalilaatikkoa, paistettua maksaa, joskus riistaa, et cetera, kesäkeittoa ja näin. Elikkä, ja sanotaan näin, että on ehkä semmoinen 10 ruoasykli. Joo. Ja sitten niinku pyörii ympyrää, että niinku vähän fiiliksen mukaan. Että Kyllä. Joo, no siis... Tänään syömme perunoita ja nakkikastiketta, huomenna syömme perunoita ja jauhelihakastiketta. Kyllä. Joo, ehdottomasti. Ja tunnistin monet noista ruuista kotipiiristäni ja osa sitten taas oli selkeästi isovanhempi ruokia ja osa sellaisia, että kukaan meidän perheestä ei suostu laittamaan tyyliin, että mä sain vaikka maksaa ani harvoin ainoastaan niin kuin isän kanssa, joka oli ainoa perheestä, joka sitten suostui syömään. Meillä syötiin maksaa nimenomaan siksi, että se oli mun isäni lempiruoka. Aivan, joo. Ja tämmöiset riista-asiat oli aika harvinaisia. Piti silleen niin kuin käydä säkä, että joku kaverin kaveri silleen tarjosi isot määrät jotain riistaa pakastimeen, että sitä pystyi niin kuin oikeasti tekemään. Ja meillä sama juttu, että sitä sai sitten sukulaisilta, jolla oli ylimääräinen, niin kuin vaikka saattoi saada vaikka syksyisin muutaman kilon hirvikimpaleen. Joo. Ja kyllähän se oli juhlallisen tuntusta hirvisoppaa ihan helvetin hyvää. Joo, kyllä vain. Mutta joo, ehdottomasti sitten näissä justiin on niinku kantavia makuja mun mielestä ne, mitä justiin niinku pakastimesta saa joka ruokaan. Eli meillä just tavallaan sitten niinku joka ruoas oli se pakastettu sipulisilppu ja pakastettu herramaisipaprika. Niin ne vaan niinku lisättiin jokaiseen nakkikastikkeeseen ja silleen broilerin päälle ja silleen niinku about kaikkiin ruokiin, mitä tehtiin. Mä luulen myös, että tähän kokemukseen liittyy, että vaikka ihmiset aina haukkuu kouluruokaa, musta kouluruoka oli hyvin, ei mulla ollut siitä mitään mukisemista, mutta ei se nyt maailman parastakaan useimmiten ollut. Ja näin, kuitenkin se on vaikuttanut todennäköisesti meidän sukupolveen sellaisella tavalla, että me ollaan saatu syödä ensimmäistä kertaa monia ruokia, mitä ei välttämättä kotona ole saanut. Joo. Ja vaikka ne olisi ollut meidän mielestä silloin pahoja, niin niistä on muodostunut tavallaan semmoinen, että niitä on voinut syödä myöhemmin semmoisena itse tehtyinä versioina tai vastaavaa. Ja miettiä siitä sitten, että minua on huijattu. Tämähän on itse asiassa ihan hyvää, niin kuin vaikka se kesäkeitto. Kesäkeitto, kaaliruuat, tommoset on yleensä. Joo. Ja sellaisia, mitä tulee, niin kuin, mä luulen, että aika monelle tietyn ikäpolven ihmiselle lasagne on tullut ensimmäistä kertaa vastaan kouluruokana, tai lasagnette tai joku tommonen. Joo, ja ehkä jotkut silleen niin kuin, muistan itse, että semmoiset jotkut meksikolaisruuat, että on saattanut olla joku takopata tai joku semmoinen, mikä on niin kuin jauheliha, missä on joku takomaustepussi laitettu. Ja sillä ehkä sai jotain nachoja sitten siihen sivuun tai jotain. Nykylapsien kohdallahan näin ei taida enää olla, vaan mä olen ymmärtänyt, että meininki on erityisesti isommilla paikkakunnilla ja ennen kaikkea Helsingissä, niin se, että lapset ei vaan enää yksinkertaisesti syö kouluruokaa, koska ne on tottunut siihen, että kotona tai ravintoloista saa parempaa. No, mä ainakin koin semmoisen siirtymän, että sitten kun mä olin 15 ja lukioikäinen ja
silleen niin kuin tulin isoon kouluun, isoon kaupunkiin ja koulu oli toisella puolella City Markettia tietä, niin ja ruokatunti kesti 45 minuuttia ja kukaan ei katsonut, että minne sä menit siinä aikana, kukaan ei katsonut, että poistuiko se koulun alueelta, niin en mä enää käynyt koulun ruokalassa, mä kävin ostamassa patongin City Marketista. Joo, mä lopetin kouluruuan syömisen yläasteikäisenä sosiaalisesta ahdistuksesta johtuen, koska mulla oli semmoinen irrationaalinen pelko, että koska mulla on tasapainovaikeuksia ja niin kuin koordinaatio-ongelmia, mä pelkäsin niin kuin vaistomaisesti kaatavani jonkun ihmisen päälle vahingossa tarjottimen tai tiputtavani sen lattialle tai näin, joten mä en vaan käynyt. Joo, okei. Brutal. Ja sit mä olin oikeastaan mun jokainen päiväni, koska mä en pystynyt myöskään syömään aamupalaa, koska mä oksensin sen ulos, niin käytännössä mä söin mun ensimmäisen ateriani päästöni kotiin kello 5 illalla. Näin vain. Aina. Okei. Mutta sit lukioaikana niin tää tapa jäi, mulle ei enää ollut sitä samanlaista ahdistusta tälleen, mutta silloin mä olin jo sit tottunut siihen, että kun me ollaan täällä kaupungilla, että lukio sijaitsee kaupungin keskustassa, niin mä voin ruokatunnilla vaan kävellä syömään ihan mitä mä haluan. Joo. Kyllähän se on tietynlainen vapaus, kun niinkin voi tehdä, mutta tietyssä mielessä se, että ala-asteella ja yläasteella on pakotettu ruokailemaan, niin on kyllä varmaan ollut silmiä avartavaa sillä tietyssä mielessä, mutta kaikesta mun parjaamisesta huolimatta, niin meillä on kyllä kotona tehty niin kuin muitakin ruokia ja eksperimentattu semmoisilla tavoilla, että koen kyllä, että mun mieli on avartunut ehkä enemmän kotona kuin koulusta. Joo, ja jokaisella perheellä on varmaan jotain sellaisia ruokia, mistä voi sanoa, että no niitä ei syöty meillä hirveän paljon. Kyllähän se on se maksa, on semmoinen, että ei sitä, kyllä mä tiedän, että kun meillä syötiin kermasta maksakastiketta, mikä on hyvää mun mielestäni, niin ei, mä osaan sanoa, että ei sitä kyllä varmaan syöty juuri missään muualla. Mutta sitten taas kun mä menin vaikka kaverille, oli paljon yökyläilyjä, kun oli lapsia ja näin poispäin, niin yhden kaverilla syötiin vaikka tomaattikeittoa usein. Sitä ei syöty koskaan meillä. Joo, ei meilläkään. Mutta siitä on muodostunut yksi mun suosikkiruokia tehdä niin kuin itse kotona. Että itse on niin kuin tosi paljon mennyt siihen suuntaan, että en mä syö mitään, mitä me syötiin kotona, koska se oli niin syklistä, että mä koen, että mä saan palautettua ne maut mun päähän silleen niin kuin sekunnin murto-osassa. Mä teen niin tavallaan, se makaronilaatikko on varmaan ainoa semmoinen kotiruoka, mitä mä teen vieläkin itsekin, mutta sillä säännöllisesti, mutta kyllä mä palaan välillä silleen, että mä tykkään tehdä makkarakeittoa tai joskus mä tykkään tehdä ihan oikein perinteisen ruskean kastikkeen ja syödä sen kanssa perunoita. Ja se on hyvää. Ja siinä on, sen jälkeen, kun ne vuodet on kulunut niin, että sitä ei tarvinnut syödä joka päivä, niin sitä pystyy arvostamaan eri tavalla. Joo, mä teen ainoastaan semmoisia perinnäruokia, mitä meillä ei tehty kotona. Eli jotain, mitä mä enemmän söin sille jossain isoäidin luona, kaaliruokia ja sitä kesäkeittoa. Joo, itsekin on kyllä tehnyt kaalilaatikkoa ja näin. No, kun sanotaan, että suomalaiseen makuun, niin näidenhän rinnalle on nyt sitten tullut kiinalainen ruoka, sushi, kebab, pizza. Mun näitä on kaikki vähän muokattu. Suomalainen pizza, suomalainen kebab ei ole ihan niin kuin döneriä useimmiten. Suomalainen pizza, paljonko se muistuttaa mitään muuta pizzaa tässä maailmassa. Riippuu kenestä hakee. Niin, kyllä näin. Sitten kiinalainen ruoka suurimmassa osassa ravintoloita. Pakko laskea sitä tulisuusastetta, koska suomalaiset ei edelleenkään kestä tulista kovin hyvin. Se on makeampaa ja näin poispäin kuin usein. Tämä on tietyssä määrässä tietenkin globaali ilmiö myös. Joo, on. Että kyllähän niin kuin, mä kävin vaikka Hongkongissa museossa, paikallisessa historiamuseossa, siellä puhuttiin, että
tästä, kun tultiin Yhdysvaltoihin, kiinalaiset saapuvat Yhdysvaltoihin ja sitten heidän kohtelustaan ja sitten tavallaan luotiin tällainen narratiivi siitä, että miten tämä niin kuin kiinalainen ravintolakulttuuri on ollut niin kuin, sille niin kuin yhteisölle tosi tärkeä niin kuin selviytymisen muoto, koska se on ollut about ainoa asia, mitä on pystynyt tekemään, mutta sitten ei ole pystynyt tekemään niitä autenttisia kiinalaisia ruokia, niin ne on ollut silleen about kaikki NS-länsimaiseen suuhun. Joo, no siis klassikko on just nimenomaan, että kenraali Zonkana, merkittävä amerikkalainen ruoka. Kyllä, California roll. Jep, ja niin edespäin, niin edespäin. Britanniassa tietysti monet kurjeruuat on oikeasti britannialaisia ruokia, ei millään tavalla intialaisia tai pakistanilaisia. Ei Amerikassakaan niin italialaista pizzaa pääosin syödä. Ei siellä syödä amerikkalaista pizzaa, ne on tehnyt siitä ihan oman juttunsa. Kyllä. New Yorkilainen pizzahan on ihan niin kuin Chicago pizza. Ja nehän on ihan niin kuin culinary staples. Jep. Ja näin, että tietysti, ja tämä on sitten se viimeisin vaihe, eli se, että nyt alkaa tulla myöskin sitä, että meillä tehdään autenttisempaa napolilaista pizzaa. Mutta suomalainen perinnepizza on semmoinen lätty, missä on ranskalaisia majoneeseja päällä. Niin, sekin on olemassa, mutta sitten on tullut näitä, niin kuin, tavallaan niitä, että nyt alkaa tulla jo sitä, nyt tässä on sitä autenttista makua, halutaan sitä. Mä kehuin meidän viime kauden viimeisessä jaksossa kiinalaista ravintolaa siksi, että sieltä saa sellaista kiinalaista ruokaa, mitä muualta tästä kaupungista ei saa. Eli sellaista, mikä maistuu kiinalaiselta ruoalta. Mikä voi säikäyttää. Niin, missä on potentiaalia siihen, että se ei olekaan kaikkien makuun. Niin tämä on mun mielestä sit tavallaan se viimeisin vaihe, ja se on sitten taas osoitus siitä, että se globalisaatio on astunut taas askeleen verran pidemmälle. Että kyse ei ole enää vaan siitä, että tässä on tällainen ulkomainen tuote, joka meidän on tuotava suomalaiseen makuun sopivaksi, niin voimme myydä sitä, vaan se alkaa olla sitä, no nyt kun se on tullut tutuksi ja sitä on myyty jo näin, niin nyt tässä on hei se alkuperäinen versio teille kulinaristeille. Ihmiset arvostaa semmoisia termejä kuten autenttinen ja historiallinen ja niin edelleen. No vaikka kysymys on vaan siitä, että ne haluaa syödä jotakin, mikä tuntuu erilaiselta. Ja omassa tapauksessani usein mun mielestäni se vaan maistuu paremmalta. Joo, no siis tämä on justiin myös se kysymys, että usein Suomessakin nämä asiat siltä tuntuu liikkumaan sen verran hitaasti, että usein on syönyt jo kaikki kaupunkiinsa antimet ja sitten vaan odottaa, että jos asuu pitkiä aikoja yhdessä kaupungissa, jossa on tämmöinen Turun kokoinenkin, niin odottaa vaan, että avautuisipa joku uusi paikka, missä olisi jotain uudenlaista ruokaa, koska kaikki nämä tyyliin perus kebab-pizzeriat ja kiinalaiset maistuu kaikki ihan identtisiltä. Ja sitten vielä on otettava tämä asia esiin, että kun kaikki on nyt firmojen käsissä, niin sellainen ehkä viimeinen kysymys, jota voidaan pohtia. Onko Fazer ja sininen suomalainen ruoka? Joo. Joo, niin mäkin sanoisin. Mutta siinä on mahdollisuus mun mielestä problematisoida se. Nyt kun me ollaan kaikki kätelty niin monta kertaa jo tästä asiasta, että sen ei tarvitse olla uniikki paikalle tai kulttuurille, sen ei tarvitse olla vanha, ja sen täytyy olla ainoastaan valmistettu ja brändätty, niin that's it. Ja Fazerin sininen on ehdottomasti niin kuin meidän ruokakulttuurin salmiakin ohella se on niin kuin ihan semmoinen niin kuin kulmakivi sillä, että miten ihmiset tutustutetaan suomalaiseen ruokaan. Joo, ja samalla tavalla ne Saarioisen räkäpizzat on suomalaista ruokaa, suomalaisen ruokakulttuurin kulmakiviä viimeisten vuosikymmenien ajalta. Huolimatta siitä, että ne on semmoista tehtaassa roiskastuu ja muumilimsa. Mitä näet? Mihin tahansa iskee muumi, niin se on heti suomalainen. Joo, muumi Rocky Road Ice Cream.
sisältää muumeja. Ilmeisesti eikö Rocky Roadissa on vaahtokarkkeja? Aivan, joo. En mä edes tiedä, mitä Rocky Roadissa on itse asiassa. Joo, no ei kai siinä sitten mitään, jos tämä asia olikin näin helpolla tavallaan selvitetty. Mä ajattelin, että se semmoinen niinku monikansallinen yritys. Niin. Onko sen niinku, voiko sen sanoa edustavan Suomea? Niin. Että oliko se silleen, Turun sinappi lopetti olemasta suomalaista perinneruokaa, kun se muutti Puolaan, mutta nyt se taas on, kun se muutti Suomeen. Niin että onko, vaiko eikö? Koska niin, no tähän voisi tehdä semmoisen argumentin. onko pingviini tuutti suomalainen ruoka, kun ottaa huomioon, että sen omistaa amerikkalaiset? Niin. Mun mielestä ei ole välttämättä. Niin, tietty, se voi olla suomalainen brändi. Niin, tämä voi tietty vetää semmoisen justiin niin kuin, tietty just argumentin, että monissahan paikoissa justiin tämän tyyppiset ruuat on niin kuin, sidottu paikkoihin silleen, että sun pitää, silleen, että ollaksesi joku tietyn tyyppinen kinkku, sun pitää olla jostain tietystä paikasta silleen, ja sitten niin näitä viinirypäleitä ja tälleen, niin pitääkö se nyt sitten olla silleen, niin kuin, tavallaan, että pitääkö se Unescon suojata silleen joku Fazer-tehdas jossain Helsingissä, että se on niin kuin. Niin, sitten on just tämä elementti, että sitten kuitenkin tosiaan on näitä suojeluita. Kalakukko on. Sä et voi tehdä muualla autenttista kalakukkoa kuin Savossa. Joo. Ja myydä sitä sellaisena. Niin. Että turha yrittää kusettaa. Meillä on EUlla on jo on siihen leimat, sama juttu fetan kanssa. Jos mä menen kauppaan ja mä ostan juustopaketin, missä lukee feta, niin mä tiedän, se on Kreikasta. Kyllä. Niin, no. Mutta joo, että mikä se sitten on, että onko se sitten enemmän siitä, niin, että miten se niinku luonnistuu sitten se semmoinen kulttuuri-identiteetti tavallaan, että jos valmistusprosessi on sama, jos ainesosat on samat, resepti on sama, niin onko se valmistuspaikka ja jonkun yrityksen niinku omistus jostain tietystä prosessista sitten se asia, mikä tekee siitä niinku, tavallaan paikallista. Että jos joku amerikkalainen firma rupeaa tekemään jotain silleen niin kuin veripelttua, niin onko se sitten silleen, että tämä ei ole, onko se niin kuin silleen jotenkin gatekeepaa jotain veripelttua? Palttuu. Niin. Mutta tässä päästään mun mielestä semmoiseen, mikä on loppupeleissä sit kaiken kulttuurin ja kulttuurituotteiden ongelma. Elikkä puhutaan vaikka, että jokin elokuva on yhdysvaltalainen, jos siinä on yhdysvaltalainen ohjaaja ja pari yhdysvaltalaista näyttelijää, mutta se on kuvattu vaikka Slovakiassa ja siinä on saksalainen erikoistehostetiimi. Ja sen kuvaaja on tsekkiläinen ja niin kuin näin, mutta sitten me ajatellaan, että koska se tuotantokoneisto, joka markkinoi sitä, on Yhdysvalloista, niin se on yhdysvaltalainen elokuva. Niin, se on mun mielestä just niin kuin identiteettikysymys, eli kenelle sitä markkinoidaan ja millä tapaa. Että tässä on mun mielestä sit niin kuin esimerkiksi tärkeintä se, että mitä kieltä siinä elokuvassa puhutaan, on esimerkiksi oleellista. Joo, ja sitten mä sanoisin myös, että osittain tämä on, mun mielestä on osittain myös mystiikkakysymys, koska viime kädessä me nojataan monien tämmöisten asioiden kohdalla silleen, että it's English in spirit. Tai tavallaan silleen, että me voidaan ajatella, että jokin on niin kuin hengeltään vaan jotain sellaista, että siitä ei saa pois sitä. Että mä voin tehdä puilabessiä, kuvitellaan, omassa kotikeittiössä täydellisesti. Ja sitten ei tule suomalaista ruokaa, se on edelleen ranskalainen keitto. Niin mä ajattelen, joo, että se on niinku että se on niinku siinä motivaatioon tavallaan niinku sidottu, että tässä elokuvakysymyksessäkin niin mä ajattelen sitä, että ketkä on ollut niitä niinku driving forceja tavallaan, niinku, että ketkä niinku ajaa sitä projektia niinku eteenpäin, että ketkä on niinku päättänyt, että se tehdään ja että se tehdään tällä tavoin. Ja tämän takia silleen joku Mika Kaurismäki voi tehdä elokuvan, mikä sijoittuu pääasiassa Etelä-Amerikkaan ja siinä puhutaan vaan englantia ja siinä on joku 2 suomalaista näyttelijää, jotka pyörii jossain Etelä-Amerikassa, mutta ne puhuu englantia koko ajan. Silti mulle suomalainen elokuva heittomerkeissä
koska se on niin kuin ns. Koska siinä on Mika Kaurismäki ja Yle on varmaan rahoittanut. Niin, nimenomaan tavallaan siinä on se tavallaan puoli. Ja ei sitä markkinoida silleen, että ei kukaan sitten Chile sitä kato. Juu. Mutta olisiko siinä meidän tarpeeksi aihetta käsiteltynä tällä erää? Ehkä siinä olisi. Tuli jopa vähän nälkä, voisi mennä sillä. Joo, mäkin aion syödä tämän jälkeen. Joo, voisi mennä ostaa kaupasta ämpärillisen verta. Iso osa näistä on kyllä asioita, mitä on vaikea enää edes saada silleen, mutta verta onneksi saa vielä ihan kaupan hyllyltä. Että pari kertaa jopa ostanut verta. Onko ostanut verta koskaan? En. Se on niin hauskaa. Siinä tulee semmoinen hyvä fiilis. Mun lankoni on monta kertaa haaveillut tekemänsä veripalttua, mutta kukaan muu mun siskoni perheessä ei suostu syömään sitä. Aivan. Joo, mä ihan kiinnostuksesta. Ja mä olen sanonut, että minä voin osallistua siihen syömiseen sitten, jos sinä sitä haluat, mutta... Joo, mun henkilökohtainen kiinnostus oli verilätyt. Mä tein itse verilättyjä. No, ne on hyviä. Jep, se oli ihan hauskaa. Joo, ja siis mun suosikki veriruokahan on musta makkara. Classic. Klassikko. Kyllä. Joo, no se oli semmoinen täysin turha ja tangentti tähän loppuun. Taas sanotaanko nyt vielä tässä lopuksi ennen kuin unohdan, että no ihan normaaliin tapaan voitte olla meihin yhteydessä mediallinen maailma@gmail.com bla bla bla, mutta siis meidän kotisivuilla mediallinenmaailma.com on nyt myös suosittelut-osio, kategoria, mistä voitte käydä katsomassa, mitä kaikkea me olemme suositelleet edellisillä kausilla. Joo. Siellä on muutama kymmen erilaista kulttuurituotetta ja parhaan mukaan laitettu sinne linkit, että mistä voi löytää ehkä apuja niin kuin lisätutkimusten tekemiseen. Joo, mä luulin, että sä sanoit, että niin järjestyksessä parhaasta huonoimpaa sillä mä ajattelin, että se olisi ollut kyllä ihan hauskaa, jos olisi päässyt lukemaan sieltä sun listaa. Joo, se oli varmaan... Mä en keksi mitään, mitä mä sanoisin. Hyvä. Joo, mä tiedän, että se on kuuntelijoille ollut suuri tragedia ja on joutunut aina kuuntelemaan kaikki jaksot uudelleen, että on löytänyt sieltä ne suositukset. Nyt ne on vihdoin siellä. Joo, kyllä. Joku sitä jopa pyysikin, joten... Mä olin täysin sarkastinen, mutta hyvä. No niin, hyvä. Joo, eikä tässä sitten mitään muuta. Taas jälleen hyvät kesän jatkot kaikille ja nauttikaa lomista, jos niitä on. Iloista kesää. Hei hei. Mo. Mediallinen maailma.